Kyllä. Mä annan admineille viestin, että me ollaan valmiina. Eli ihan kohta päästään peliin. Meillä on Habu Gamingin uusi lupaus Tretti vastaan Jumpi, joka veti ihan uskomattoman kauniita pelejä Dreamhack Summereilla tässä muutama viikko takaperi. Jep, oli kyllä huikeassa vireessä jätkä ainakin silloin, enkä usko, että vire toki mihinkään tässä ajassa kerennyt häviämään. Frettikin on kyllä viime aikoina, siis olen ollut vakuuttunut kyllä Frettin pelaamiseen tässä lähiaikoina. Siis Frettihän farmasi mua karsinnoissa todella lujaa, että taisi ihan viitä 4 peliä näissä osakilpailukarsinnoissa Frettille. Joo, ekassa osakilpailussa ei Tretillä mennyt ihan niin hyvin, mutta niin kun, täytyy myöntää, että karsinnoissa pärjäsi tosi hyvin. Et meikäläinenkin otti mieheltä kuokkaa ainakin yhdessä karsinnoissa, ellei jopa kahdessa. Jep, ja oli niin kuin joka kerta melkein päädyssä, vaikka ei ekalla yrittämällä sinne maaliin asti onnistunutkaan menemään, mutta se kertoo siitä, että kyllä siinä jotain tehdään oikein. Mitäs mieltä olet lainapeista? Nähdään tosiaan, että tässä on, ellen ole erehtinyt tosiaan, niin vastakkain on turnauksen 2 ainoita pelaajaa, jotka päätti ottaa Questiroguen, mutta mitäs muuten sieltä löytyy? Zumpilla on aika tavanomainen shamanilista. Yes, me päästään peliin samalla. Okei, päästään peliin. No ei spekuloida sen enempää sitten tässä välissä. Okei, millaista tässä saadaan maagi mirrori tähän meidän ensimmäiseksi peliksi. Ehkä mielenkiintoisinta huomata tässä on se, että niinku meiltä löytyy priisti löytyy Tretiltä. Aina semmoinen niinku valinta, mitä ei hirveästi näe. Mhm. Ja molemmilla tämmönen aika perinteinen niinku Discover maagilista. Jump varmaan pelaa tätä paljon huomiota herättänyttä Jumppimagea, mikä on tämmönen hybridilista. Jep, Jumpilla on kortista korttiin sama lista kuin oli Dreamhackilla mukana silloin, ja Fretillä on vähän erilainen lista. Siellä on tosiaan Medivhi ja Antonidas, ja sitten löytyy Meteoria, Flamestruck, ja aika greedy lista, ja en loppuviimikseen Fretiltä muuta odottaisikaan. Mutta toisaalta löytyy aika lailla samat anti-agro-työkalut kuin Zumpiltakin, että joo, Tretti profiloitunut tämmöiseksi pormestaripelaajaksi, tykkää pelaa tämmöisiä hitaampia control-pakkoja, ja se on alkanut toimia hänelle tosi hyvin nyt viime aikoina. On huomannut, että niin kuin mies on pärjännyt tosi hyvin openeissa, suomalaisissa eventeissä, on niin kuin täällä pelaamassa ja muutenkin pärjännyt tosi hyvin tässä viime aikoina. Että ihan selkeästi alkaa meta taipumaan kohti tämmöistä kontrollimpaa. Ja nyt kun lähtee tämä Rogue, minkä Tretti bännäs, niin kun se lähtee metasta pois, niin tulee varmaan aika hyviä aikoja. Riippuen tietty vähän, miltä seuraava expansioni näyttää. Niin, ja siis saa nähdä siis. Aina sitä ennustellaan sitä control-metaa, mutta ei sitä vielä tähän asti kovin usein nähty, niin vähän on niinku mä hillitsen ainakin omia odotuksiani vielä toistaiseksi, mutta kyllähän toi Rogue tosi lujaa kontrollia panissaa, että voi olla, että nähdään control-meta tässä hetken kuluttua. Oliko miten muuten, mikä oli Zumpin bänni sitten? Tai siis bännäskö molemmat Rogueen vai mikä oli? Zumpi bännäs druidi. Okei, druidi bänni Zumpilta. Joo. Eli Tretillä on maagi priisti Rokua ja Jumpilla on sitten maagi Saman ja Warrior. Joo, ihan ymmärrettävät bännit sikäli vielä, että siis tosiaan toi druidi panissaa sekä tätä magea, toki sen matchupin voi voittaa, mutta magea että tota Warrioria todella lujaa verrattuna siihen Rokuen vielä kenties. Tai no niin, magia pärjää hyvin Rogueen vastaan, mutta ihan ymmärtävät bännit, varmaan ihan oikein meni. Nähdään, että Fretti vetää Iceblockin counterspelliin päin, mutta toisaalta kädessä on Arkanologisti, niin ehkä se ei niin iso ongelma ole. Ja toisaalta et se oikein mitään näitä muita kaspelleja ei halua käyttää siihen tässä vaiheessa. Ja toki siis tässähän ei tiedetty, että se on counterspell välttämättä, se olisi voinut, tai yleensä se on se Iceblocki siinä. Siinä kun niitä on 2 ja counterspellia on vain 1. Joo, kyllä. Sumpi lähtee saman tien hakemaan sitä Iceblockia. Se olisi ollut aika ikävä asia, jos olisi nostanut molemmat
molemmat, tai siis kaikki secretinsä, eli molemmat icebuffit ja sen counterspellin, että joo. Otan se dravi vaan alta pois, ettei käy niin ikävästi, että toi arkanologisti jää sitten istumaan käteen. Sitten saadaan valetti aktiiviseksi seuraavalle vuorolle ja voidaan senkaan vielä halutessaan pelata jotain muuta, jos koetaan tarpeelliseksi. Siinä on kanssa ihan kiva, että saadaan pelattua se ensimmäinen blokki ennen kuin toi tulee ylös toi counterspell, koska se on yksi tapa, millä sä häviät mirrorit tosi helposti, on vaan se, että sä pelaat sen sun ensimmäisen blokin vastustajan counterspellin ja sit sä oot yhden blokin alhaalla. Etenkin kun kummallakaan pelaajalla ei listassa ole sitä Eater of Secretsia, niin se on todella iso juttu, että menettää sen ylimääräisen iceblockin kyllä. Niin, Fretillä vähän nihkeä vuoro tiedossa. Varmaan lähdetään Primordial Glyphistä noukkimaan jotain parempaa peliä kuin mitä kädestä löytyy. Sieltä saataisiin takaisin ainakin toi iceblocki, mikä menetettiin. Toi Pyroblast on kans vaihtoehto kai. Onks tarvetta, jos sulla on jo Alexstrasza kädessä ja aika huikeesti? Jep, ja siis kyllä mä tykkään tästä kanssa ihan vaan siitäkin syystä, että tosiaan tälle vuorolle se... Okei, päätetään jättää toi blokki pelaamatta itse asiassa. Nyt se menee vähän kömpelösti sikäli, että mihin väliin sä nyt saisi koki sitten pelaat, kun sulla on 7 manan peli, 8 manan peli, 9 manan peli olemassa jo. Ehkä halutaan sitten miettiä sitä, että jos Alexstrasza on 10 vasta. Se on ihan vaihtoehto. Koska jos pelaat Medifin 8:lla, niin sä luultavasti haluat itse asiassa varmaan menee... Luultavasti haluat 9:llä sitten pelaa spellejä, jos sä oot Medifannut 8:n. Totta, ja nyt tällä kertaa sen ei muutenkaan mene ongelmaksi. No okei, okay, ehkä me mennään manavyrmillä iceblockiin yli, mutta... Joo, nyt kun zumpi pudottaa vaan Arkmagen tällä lailla, niin eiköhän tää vuoro mene aina... Joko Fireballin tai Meteoriin, mutta... Ehkä kallistuisi itse kuitenkin tuohon Fireball-pingiin tässä vaiheessa, kun sä saat Medivistä isomman minionin Meteorin kanssa myöhemmin. Fretti ajattelee samalla lailla, ei missään valueta. Hyvin pelattu. Täytyy kommentoida kyllä, että aika nopeata vauhtia pelaa tässä näin. Että... Joo, paljon nopeampaa toimintaa kuin viimeksi. Viimeksi. Jumppi on aika nopea pelaaja yleensä, että pysähtyy miettimään vaan ne tärkeät vuorot, mutta selkeästi miettii gameplanin niin kuin alusta loppuun asti ja lähtee toteuttaa sitä. Se on totta, ja mä uskon, että siis niin kuin Jumppi vähän niin kuin silleen, vaikka pelaisi vähän autopilotilla, niin pelaa kyllä erittäin hyvää peliä, mutta kyllä mä, jos muistelen niitä Rihnak-sarjoja, niin kyllä Jumppi siellä mietti kaikki vuorot aika hyvin niin kuin silleen rauhallisesti pelasi. Ja... Musta vähän tuntuu, että tässä vähän tää... Tempo on liian korkea. En väitä, että kumpikaan pelaa huonosti, mutta väitän, että saattaa tulla jossain vaiheessa virheitä, jos... Joo. Tällä hetkellä on ollut aika niinku... aika autopilottia, miten niinku nämä kädet, niinku pelit menee toisiinsa. Ei ole tarvinnut hirveästi miettiä. Tos nyt ehkä joo se, käytätkö Meteorin vai Fireballin, mutta näin niinku muuten aika pientä ollut. Sumpilla löytyy kädestä, by the way, toi, koska Fretillähän meni se eka iceblocki ja Sumpi ei tiedä, että siellä kädessä on nyt se toinen, niin voisi ruveta jo miettimään jotain burniplania, mutta se on vähän optimistinen, mutta löytyy tosiaan tällä hetkellä se 19 damagea, että vielä on aika kaukana se Fretin tappaminen, ja siis silloin jos toisella on medivi pöydässä ja sulla ei ole mitään niin kuin, silleen, suunnitelmaa, että missä saat vastata hengiltä, niin se menee aika vaikeaksi kyllä se voittaminen. Tuo Medivi antaa tosi paljon value Fretille ja ei ole hirveän helppoa Zumpilla clearata niitä Medivi-minioneita sitten. Tosi vaikea vuoro myös, siis niin kuin, rehellisesti en oikein tiedä, mitä tässä voi tehdä. Voi toki vaan clearata. Seijer ei tunnu hyvältä. Ei oo aloittaa. Vaikea sanoa. Kai se lähdetään polttaa sillä Fireballilla okay. Ja katsotaan, mitä siellä on. Tiedetään, että yksi blokki on sinänsä niin kuin onnistuttu poistaa, joten... Jep, kyllä mä tykkään hyvä. Tästä. Siis, niin kuin Fretillä on tässä vaiheessa todella iso etu tässä matchupissa, kun tämä Merivi on tosiaan pöydällä. Ja tietää kädet, niin siis tämä on
Tretti voittaa tällä lähes aina, mutta niinku, tämä on Zumbin näkökulmasta keino, millä se voisi voittaa pelin. Vaikea nähdä sitä, että niinku, lähdetään clearaamaan Medivhin nyt tässä ja sitten tämä Medivh-sauva täyttää pöydän uudestaan ensi varoilla, niin vaikea nähdä, että sitä kautta voitettaisiin peliä. Niin tällä linjalla voi joskus voittaa kai. Okei. Okay. Ihan ok minionit sieltä. Näköjään, niin. Tretti lähti tosiaan käyttämään tätä Medivhs valueta saman tien, että säästetään Alexstrasa ehkä siihen, että jos Zumbi nyt sitten todella onnistuu bundaamaan tämän ekan iceblockin verran pois Fretiltä, niin löytyy sitten vielä se Alexstrasa backupina siihen tilanteeseen. Alright, tässä varmaan vaan Nova. Joo, otetaan ensimmäinen Nova tässä ja Fretti on sinänsä 16. Ei ainakaan vielä pysty poppaamaan. Okei. Okay. Antonidas ja Glyffi. Nyt ei tarvita niin paljon valoa tuolta. Toinen Glyffi varmaan. Joo, mikään näistä ei ole hirveän hyvä. Okei, okay, mielenkiintoista. Mä olisin kyllä varmaan lähtenyt hakemaan tossa välissä sen Icepokin kuitenkin, kun me saadaan Vispi sen yksi dropin sijaan. En mä tiedä, miten paljon se merkitsee. Tässä on vaihtoehto pelata siis tällä manalla joku toinen secret, jos se löytää Glyffistä, mutta siis se tuntuu vähän turvata riskiltä, mutta en mä tiedä, onko tuntuu riskiltä mitään. Merkkaaks ykköstroppi oikeastaan koskaan mitään tässä vaiheessa, että niin, mutta siis mä en oo ihan varma, mikä se upside on. Mun mielestä Iceblocki vaan pelataan aina, koska kyllähän, siis Jumpillahan itse asiassa on jonkun verran outteja, niin kuin kyllä prokkaa tässä muuten. No, mut niin. Pieniä juttuja, mutta tosiaan se one drop merkkaa tosi vähän, mutta toisaalta niin kuin mä en näe, että ikinä pelattaisi mitään muuta kuin Iceblocki sillä yhdellä manalla. Joo. Mutta siis todella marginaalisia juttuja, en usko, että vaikuttaa pelin kulkuun kyllä mitenkään. Ja en olisi no okei, okay, siis sun pii tiedät, että on Iceblocki, niin siitä syystä ei nähdä vielä mitään konsiidia lähiaikoina, mutta kyllä ei, mutta siis se on vaan yksi Iceblocki, siis ei tästä oo no okei, okay, nyt nähdään, että siellä pystytään prokkaa jo seuraavalla vuorolla, mutta joo, tähän siis saadaan sinänsä tässähän on niinku kädet tietäen tosiaan se, että sieltä löytyy se Alexstrasa sen Iceblockin jälkeen, niin joo. Sun pitää käyttää kaiken burninsa, että saa blokin alas ja sitten ei kyllä enää resurssit riitä oikein mihinkään. Okei, okay. Eli mielenkiintoista. En mä oo ihan varma, miksi toi Frostbotti meni tuossa tota face, eikä tuohon 4-3, kun se olisi puskenut saman damagen, mutta kai tässä on joku ajatus siitä, että joskus Fretti voisi täyttää pöytänsä silleen, että se ei pysty pelaamaan Alexstrasaa tai jotain, en mä tiedä. Siis siinä varmaan alettiin loppuun kohti miettiä barrieria, rehellisesti. Barrieri oli kyllä ihan legit syy tehdä se noin päin, totta. Joo, eli barrieri ympäri pelattiin. Se ensimmäinen hyökkäys tuohon 4-3 oli sitten vähän hassu, mutta Mä ihan rehellisesti luulen, että Jump lähti toteuttaa sitä peliä ennen kuin se alkoi miettiä, että se barrier on siellä. Ja se tajus sen siinä puolessa välissä. Ja nämä näitä tilanteita, että siis se on vaikea hakea ne täydelliset linet siinä vaiheessa aina, kun käytännössä vaan tietää, että sä et ikinä voita peliä. Siis ikinä on vahva sana, Jumpilla on jonkinlainen sauma tässä vielä kai, mutta käytännössä kyllä on vaikea kempiä tähän peliin enää takaisin. No kato, Flamestrike vaikuttaa siihen kanssa jotenkin. Mutta eiköhän tää on vaan Pyroblast Phase. Joo, toivotaan, että toi secret ei oo Iceblocki. Se on Zumbin näkökulmasta se outti tässä vaiheessa. Siis se voisi olla Spellbender. Tai se barrier myöskin, siis sitä käy vielä testattu, mutta jep. Mutta niin, siis onko Fretillä edes mitään syytä pelata sitä Alexstrasaa vielä? Ehkä joku random efekti, joka voisi kummallakaan ei ole eateria dekissä, eli sitä ei pidä pelätä tietty niinku joku, ehkä joku random efekti, mikä niinku
antaisi zumbille keinon tota, pullaa joku minion Fredin pöydällä niin, että sitä Alex Ross aivan pystyisi pelaamaan. Onko mitään sellaista? En tiedä, mutta siis tosiaan... Nyt on vielä Ice Blocki ylhäällä ja tiedetään, että Eater of Secretsia ei ole listassa, niin... Fredin näkökulmasta tämä on ihan selvä voitto tässä vaiheessa. Joo. Threat ei enää tätä voi hävitä. Jumppi ei tietenkään tiedä sitä, koska varsinkin kun näkee tuo Alex Trasa, niin se näyttää just siltä, että se voisi mahdollisesti olla joku muu secretti. Ja tota, haluaa katsoa loppuun asti, että jos löytyy joku arkane intti, niin kuin niin, intellect... Frostbolt, Fireball. No, en ole ihan tarkkaan pitänyt kirjaa nyt, että miten paljon niitä on mennyt, mutta kans ihan vaan Primordial Glyph ja Pyroblast olisi Jumpin näkökulmasta autti. Jep. Ja mitäs Fretti tässä vaiheessa miettii? miettikö omien minioneiden fireballailua? Okei. Fretti on kunnon showmies ja lähtee siis vähän haistelemaan tätä BM-mahdollisuutta. Vai miten on? En mä tiedä minkä ympäri tässä pelätään, mutta selkeästi joku on mielessä. Poltetaan. Halutaan tehdä tilaa käteen, että voidaan nostaa kortti vielä ensi vuorolla. Ikään kuin sitä jotenkin tarvittaisi. Se on sinänsä ihan hyvä tapa, se on ihan hyvä tapa pelata nämä loppuun asti. Aina oppia sen, että niin kuin pelaat myös niiden auttien ympärillä, mitä ei ole olemassa. Ja niin, toki. Sieltä toki, löytyy glyffejä. Okei, nyt haetaan Manavyrm Leafalia, mutta Manavyrmia ei ole pöydällä. Nyt se katkesi. Okei, löydettiin vielä keino pysyä hengissä, joten vissiin katsellaan vielä yhden vuoron ajan tätä. Siis ihan oikein tosiaan, siis Zumpillahan on vieläkin olemassa omassa mielessään jonkinlainen autti, vaikka me nyt tosiaan tiedetään, että sitä ei kyllä ei taida olla. Joo, samalla Primordial Glyphillä ei voi löytää damagea ja seuraavaa Ice Blockia, joten enkä ole varmaan rehellisesti, että onko sitä Glyphia enää jäljellä vakassakaan, mutta tota... Joo, mietitään loppuun asti tietenkin valinnat. Ei aina toinen määrästä korttia, kai se on vaan oikein, jos siellä jotain olisi. Sumpi voi lähteä pingaamaan sitä alkuun. Jos siellä on se glyffi jäljellä, niin sieltä voi löytää sen tota blokin, mutta sitten sulle ei... No okei, jos se on Fireball Frostbolt jäljellä, niin se olisi vielä sitten autti. Mm. Mutta siis Sumpi itse taitaa tietää paremmin kuin sinä tai minä, että mitä siellä pakassa on jäljellä. Sitä on aika vaikea. No se on vielä 4 korttia, että kohta me kyllä nähdään kaikki kortit tässä. Mä en ole ihan 100. No siellä oli vielä glyffi, okei. Eli haetaan glyffistä nyt sitten vielä äijä. Sieltä löytyi se, mikä oli Zumpin mielessä saatu. Tää on kans mielenkiintoinen homma, että Zumpihan ei nyt missään vaiheessa saanut tietää sitten, että tämä oli se Ice Block. Jep. Et siis Zumpin näkökulmasta sillä saattaa olla saanut fiilis, että nyt se ryöstettiin tätä pelisiltä, kun siellä oli joku barrieri vaan ylhäällä ja se ei löytänyt sitä sen outtia. Että toivottavasti Zumpi ei tilttaa. En mä kyllä usko, että sitten Zumpi on aika kokenut pelaaja ja kyllähän... Joo, Jumppi on, ja toimii niin kuin ylipäänsä pelaa tosi hyvin paineen alla, että se nähtiin mun mielestä tosi hyvin tuossa Dreamhackissakin, että ei antanut, ja Dreamhackissa se vielä jännittää huomattavasti enemmän, kun sä oot siellä. Niin, että nimenomaan. Kaikkien kameroiden ja spottivalojen alla. Jump voi kuitenkin kivasti pelaa kotota, vaikka bokserisillaan mehän ei tiedetä. se on totta. Nyt nähäänkin sitten tää... Priistilista vastaan Jumpin Evolve Shaman, ja mä väitän, että tää Priisti on no, ainakin näistä jäljellä olevista parempi tätä Shamania vastaan ihan selkeästi, että... Joo, siis tää on mielenkiintoinen. Me käytiin tosiaan vähän, varmistauduttiin vähän tota Creepsin kanssa tähän turnaukseen kuitenkin, niin tota, katsottiin näitä listoja läpi, niin tää on mielenkiintoinen matchup, siis toisaalta siis tää... Priisti pystyy clearaamaan Shamanin pöytää hirveän tehokkaasti, mutta rehellisesti jäi vähän sellainen fiilis, kun katselin tätä listaa, että Shamanilla on vähän mahdollisuutta ehkä late gameen viedä tätä peliä. Tässä Priistissä vaan niinku...
Tästä puuttuu vähän oikeat Wingonit. Siis siellä on toki noi Divine Spirit Inner Fireit mukana, mutta... Niissäkin on se ongelma, että se pitää onnistua tekemään käytännössä vuorossa, koska muuten sieltä tulee se Devolve jep, ottamaan jep, se pois. Siis että... pitää olla pöytä hallussa siinä vaiheessa. Ja tässä on aika vähän niitä minioneita, mitkä siihen pöydälle voi jäädä. Toki siis Blade Master on aika iso minion sinänsä, jos sen saa Sirklen kanssa kombotettua. Tai kenties Jogista saa Call of the Wildin, ei tiedä. Kaiken näköistä voi tapahtua. Mutta joo, Zumbilla on tosi leveä pöytä tähän alkuun ja... Ainakaan vielä ei ole mitään vastausta siihen, että Pyromanceri voi tulevaisuudessa tehdä siihen jonkunnäköistä vastausta, mutta tällä hetkellä ei. Tosin tämä näyttää siltä, että tämä voisi nostaa aika paljon kortteja, ellei asiat muutu radikaalisti. Joo, vähintään pari korttia. Tällä hetkellä manat riittää vain yhteen spelliin. Toki jos nostaa toisen spellin vielä, niin se on hyvä. Toi on itse asiassa kyllä hyvä vuoro sinänsä, että siis toi Inner Firein kanssa pystyy clearaamaan samalla ton manataidin, ettei se jää kummittelemaan siihen pöytään. Että... Joo. Pyromancer Inner Fire näyttää ihan hyvältä linjalta tähän väliin. Joo, poistetaan murlot sieltä ja manataidi varmaan mieluummin kuin murlototeemia. Nostetaan vielä pari korttiakin, yksi kortti ainakin. Jep, jep. Mä klerikki pöytään haastamaan näitä pikku minioneita, miksi ei. Flamedown Totem on hyvä nosto, voisi sanoa. Se on... Voisi jopa sanoa, että parhaita nostoja, mitä täältä voi löytyä. Jep, siis tää on yksi näistä ongelmista, mitä tällä Fretin listalla voi olla tätä Shamania vastaan. Että Frettihän ei aja ollenkaan Shadowwave Painia, niin sellaista suoraa vastausta Flamedown Totemiin ei oikein ole. Joo, ja päätetään vielä... Kato, otetaan patchi sillä alas tietenkin se vii... Ei näköjään, no... Ei kun otetaan. Ei vaan... Joo, tehdään. Se ei vaan saa sitä buffia. Joo. Sitten. Erittäin hyvä vuoro Zumbilta, ja ilman totemia ollaan oltu varmaan heikoilla vesillä, mutta... Nyt joutuu Tretti alkaa miettiä taas uudestaan, että miten lähtee lähestymään tätä Blade Masteri 4-5. Tämä on varmaan sellainen, siis tällä saadaan, jos Zumbi ei lähde treidaamaan tähän Radiant Elementaliin ja me nostaa jotain muita spellejä, niin voidaan Pyromancerin kanssa tehdä jotain temppuja ensi vuorolla, mutta ei tämä tosiaan hirveän hyvältä tämä Priestin käsi vaikuta. Että... Joo, siellä olisi muutamiakin tapoja hoitaa. Mä luulen vaan, että Jade Lightning ja molemmat treidit tässä vaiheessa. Tyhjä pöytä. Vai Thing from Below? Joo, Thing from Below vivaa tähän väliin sisään. Tää on kans näitä asioita, siis sen Thing from Below voi aika itse varmasti heittää tuohon, koska Fretin listassa ei ole Shadow of Deathia ollenkaan myöskään. Niin on, siellä ei ole yhtään Deathia. Jep. Puttuu myös Dragonfire Potion, että siis tää on vähän erikoinen lista. Siis kyllä mä olen tällaisia versioita Priestistä nähnyt aiemminkin, mutta... No ja tää on todella vahvasti näihin niinku spell-kombinaatioihin, ja sit jos nousee väärät spellit, tai niinku ei nouse spellejä hirveän montaa, niin se menee sitten vaikeaksi toiminta aika usein. Okei, eli Pyromancer pöytään, haetaan Power Shieldista korttia, katsotaan jos löydettäis vaikka joku toinen yhemmänä spelli vielä, Potion of Madness kenties, tai toinen Power Shieldi, vai mitäs? Mitäs Fretti miettii? Okei, haetaan se Power Shield tähän väliin, joo. Inner Fireilla voidaan periaatteessa myös Divine Spirit Inner Fire. Saadaan 5-5. Jep. Mut saadaan tyhjä pöytä, ja se on se tärkein asia tässä rehellisesti. Jep, paitsi että se on 5-4 itse asiassa, koska toi Pyromancer triggeroityy vielä. Ja joo. Se on taas... Se on Jade Lightningia vastaan vähän ikävä statline. Varmaan aina nähdään Jade Lightningia. Okei, päätetään mennä toteemilla sitten pooloppina. Miksi ei? Toi Jade Claws antaisi vasta 2-2, että... Se ei hirveästi parempi kuin toi toteemi ikinä ole. Ylipäänsä haluu vaan täyttää pöytä, ja se, että jos joka vuoro saa painettua toteeminappia, niin se on aina todella hyvä, että... Ensi vuorolla on aivan varmasti manaa pelata Jade Clawsia, mitä ikinä oikeastaan haluaakaan siihen. Jep.
Lähti painaa heti liipasimesta ja ottaa tuota Potion of Madnessista. Se on... Vaikka saman niin pakkaat on täynnä noita pikku minioneita, niin se on aika vaikea itse asiassa kyllä saada toi osumaan erityisen hyvin. Ja nyt löysit sun tämän voittokomman sitten. Sieltä kopattiin lennosta gangsterit ja Evolve, ja saatiin aika hyvän näköinen stättilaini siitä aikaiseksi. Että 6 manan peli ja 2 taunttia ja 6-6. Ei pahitteeksi. Ja ei löydy Painia vastaamaan. Ja ei oikein löydy mitään, siis... Sun pelon ei vielä liiffeli ole, mutta tota... Vaikea nähdä Fredin pääsemään tähän pelin takaisin, siis Aukenai Circle on se iso AOE-kompo, mitä tosta listasta löytyy, mutta sekin vaatii nyt sen 2 vuoroa, että sen saa nostettua, että... Nyt saadaan Jade Lightning Portal, Klavit ja otetaan 1 value trade. Siinä tulee hyvin... Ooo, Patches. Paljon ei kyllä muuta mitään. Ei kai tarpeeksi. 90, 13 plus 12. 25. Joo, 1 off olisi ollut Bloodlustikassa siis ton Patches pullin kanssa. Mikäli oikein laski, mutta siis ei varmaan ole mitään syytä tosiaan ottaa sitä riskiä. Jokinkaan ei manat riittänyt tosiaan vielä, joo. Jokin olisi ollut keino clearaa pöytä, mutta... Tai voittaa peli. Niin, tai se siis voittaa koko peli saman tien vaan, ei mitä turhaan pöytää clearaamaan, kun polttaa vaan vastaan naamaa, jep, mutta... Niin sieltä pamahtaa. Se... Ei edes näytetä, että se lusti on siellä vaan. Mm. Mutta tosiaan siis ihan turha sitä Bloodlustia oli siinä lähteä heittämään edes, koska tosiaan ei kirjaimellisesti Fretin listasta ei löytynyt mitään autteja tuohon tilanteeseen enää, mitä olisi voinut siinä nostaa. Eli nyt sitten tilanne on 1-1, eikö vain? Joo. No Samani sai voiton, mutta se oli aika varma, että se ottaa voiton jommasta kummasta, että viimeistään tuosta Rokuesta. Ja... Mikäs Warrior meillä oli Jumpilla? Meikäläinen kaivaa tästä. Se on aika mielenkiintoinen lista, voin sen verran sanoa. Tosiaan huutomerkki Bracket-komennolla löytyy listat ja löytyy bracketit ja kaikki. Joo, siellä... Nosot Questi Warrior. Jep, en oo tainnut ennen nähdä tätä. Siis siinä on ihan niinku, siis selkeästi nämä synergiat on olemassa. Siis Infested Tauren on tauntti, Direhorn Hatchling on tauntti. Varmasti ihan toimiva lista, mutta vähän yllätysveto Zumbilta tähän turnaukseen. Tää Questi Rogue matchup ei nyt varmaan ihan paras ole, mutta toisaalta siellä on ne Dirty Ratit, mitkä voi joskus saada aika paljon aikaiseksi Questi Rogue vastaan. Bretti lähtee saman tien noviseenkin erillä nostamaan korttia. Sen voisi joskus ehkä ottaa vaan daggeri ja katsoa, mitä nostaa Mimikbodista ennen kuin lähtee kommenttamaan peitä. Nyt siellä näyttäisi, että Glacial Shardi on aika hyvä vaihtoehto hoitaa questi. Mä en ole maailman kokeneen questi rogue pelaaja kyllä, mutta... Mun vaisto tässä hetkinä. Okei, mä katsoin hetken, että otetaanko se novise siitä, mutta mä tykkään pelata vähän hitaammin näitä matchupeja. Katsoa vaan, mitä saa sieltä Mimikbodista ennen kuin lähtee. Jos mä olisin tykännyt kans nähdä Mimikbodin tossa. Se on se, että niinku kolmosella kun sä saat Mimikbodin, niin se vaan tuntuu niin hyvältä. Plus sitten, että kuitenkin nähdään se, että siellä on 2 dirty rättiä, niin se on aina vähän semmonen riski, että jos sä lähet liian aikaisin tekemään sitä questia, niin... Jep, ja mä tosiaan Fretti ottaa tää callin, että nyt pompautetaan noviseenkin eri, mikä on siis, sillä on upsidensa, mutta siis se on paljon hitaampi se on tosi hidas. Jep, ja sitten se tilanne, kun on se, novise jäi käteen, mutta tosiaan, koska siellä on se Glacial Shard jo kädessä, niin se olisi vaatinut yhden pompautuksen vähemmän tehdä se questi sillä. Plus sä olis pelannut 1 ratin ympäri. Ja nyt on tää, että nyt on pakko pelaa se Mimikbody, kun sä et voi riskeerä tuolla sun ainolla engineerillä oikeastaan millään sitä. Sä oot käyttänyt jo 1 pompun pois. Ja se tapa, millä sä häviät tämän pelin, on justiinsa se, että sä teet questin liian hitaasti.
Mä oon aika paljon pelannut Questirokuea viime aikoina, ja se harmittaa tosi paljon, jos sä meet sinne jonnekin 8-9 vuorolle asti, ja sulla ei vieläkään questi tehty, koska sä oot pompautellut vähän kaikkia minioneita, etkä vaan keskittynyt yhteen. Jep. Joo, siis en mä oikein näe mitään muuta linjaa kuin Mimic Body. Voisi deckhandilla ja pääsisi sillä lähteä vieraatamaan, mutta siis miten mieluummin säästää siihen vaiheessa, kun questi on tehty. Vanishi on todella hidas. Se on... Ei se huono sinänsä ole. Siis Vanishi on hyvä kortti questivarua vastaan, mutta... Ei se kyllä tässä tilanteessa hirveän hyvältä tunnu. Eli jos ei nyt nouse jotain, millä saisi vaikka novisen... Siis joku Shadow Steppi olisi varmaan paras kravi, mitä Fretiltä löytyy. Jep, mitä Fret tekee tässä? Mitä voi tehdä? Siis sä pelaat burgerin varmasti. Ja sä et voi vieläkään pelaa edes Vanishia. Nyt sä... Sulle koko ajan kuitenkin alkaa näyttää siltä, että mitä pidemmälle mennään, niin sitä enemmän niin kuin kortteja vaan toimii. Että mikä tahansa pomppu ja preppi riittää jo tässä vaiheessa. Että saadaan toi novise pompautettu kerran, ja se novise alkaa sitten nostaa lisää kortteja. Minkä takia moni tykkää, varsinkin hitais matchupeissa, tehdä aina novisella questin, mutta... Jep, mutta Fretti hoveras siinä sitä novisea, että lähdetäänkö nyt vaan kokeilemaan? Nyt Fretti hetkinen, kokee, että se on niin... Hetkinen, nyt mennään riskillä. Okei, meillä on 2 deckhandia seuraavaksi. On, ja siis niillä saa nopeammin kyllä pompautettua Vanishien kanssa sitten toisaalta, mutta... Toi on todella riskiveto kyllä, lähtee vetämään novisenkin tähän väliin. Tavallaan ymmärrän sen riskin, siis käsi on todella huono Fretillä tällä hetkellä, mutta... Ja siis sinänsä, että jos ajatellaan, että siellä on niinku tossa vaiheessa... Olisin kyllä ehkä halunnut nähdä, että sit jos toi pelataan toi novisenkineer äsken, niin se olisi pelattu ekana, että preppi olisi ollut autti. Mutta pääsääntöisesti joo, me puhutaan kuitenkin jostain 5 autista, 18. Että se oli ihan hyvät saumat saada osumaan, mutta... Tässä tosiaan vähän kyllä niin kuin mietityttää, että siis... No okei, siellä oli se Dirty Ratti, niin ei se Glacial Shard-suunnitelma olisi myöskään toiminut hirveän hyvin, mutta... No jompikumpi Glacial Shard olisi varmaan jäänyt jäljellä. Että niin kuin... Okei, nyt siellä on se preppikin. Eli nyt voidaan pelaa molemmat deckhandit. Joo, siis questi saadaan... Tästä saadaan tehtyä tässä parin vuoron aikana, mutta toisaalta siis Zumpilla on tässä vaiheessa okei, 3-7 vastaan itse asiassa. Mä ajattelin, että se kuitenkin oli vähän pidemmällä jo. Voi olla, että tää nyt Fretillä vieläkin riittää. Toki siis itse minionit on sitten vähissä tässä vaiheessa jo kuitenkin, että... Joo, mutta tästä saadaan kaikki takaisin. Mä varmaan uskon, että toi First Matekin pelataan, että otetaan se ase vaan valmiiksi jo. Koska sitten me saadaan, ensi vuorolla saa kuitenkin pelattua molemmat Chargerit ja... Molemmat Chargerit ja Questin. Eli jos me nyt pelataan se First Mate sitten Vanishin jälkeen, jätetään se 1-1 sinne. Niin... Jep, kyllä se on aika hyvä, että saadaan se ase tosiaan valmiiksi. Mä mietin itse sitä, että olisiko se pitänyt sekin hyppyyttää takaisin käteen, mutta sillä ei ole ehkä hirveästi merkitystä. Kyllä se on vaan minioni. Joskus toisaalta olla. Siis tosiaan, jos sulla on... Todella vähän minioneita kädessä. Okei, tästä mä en tykkää. Tämän. Mun mielestä se ase pitäisi olla kädessä ensi vuoroa varten, että noin voi chargeen noi deckhandit siinä vaiheessa, kun se questi tehdään. Jep, siis molemmat niistä on pelattava kuitenkin ennen kuin questi tulee valmiiksi. Jep, ja siis tää on kanssa kääntöpuoli tässä näin, että palautetaan näitä tantteja käteen, niin Warrior saa helpommin omaa questia tehtyä. Ja siis tosiaan, koska tämä questi on tulossa niin hitaasti, toi Firefly on ihan hyvä nosto kyllä toisaalta, mutta koska questi on tulossa niin hitaasti Fretiltä, niin Zumpi pääsee lähemmäs tätä hänen Primordial Drake Coin Steepest Fishes queeriä sitten, että käytännössä mistä tahansa pöydästä pääsee eroon. Toki siis jos löytyy se refilli sen jälkeen, niin ei Frettiä hirveästi kiinnosta, todella vähin käy resurssit kädestä tällä hetkellä. Tässä on justiinsa tämä, että jos olisi päätetty pelaa se first mate äsken, niin nämä kaksi pystyisi chargea, jos 10 damakea mihin tahansa suuntaan. Yeah. Sleep with the fishes voidaan ottaa jo halutessaan nyt, jos koetaan. Mä uskoisin, että sitä holdataan kyllä vielä varmaan.
Sä saat tuplaa armors, mitkä on tässä todella paljon armoria. Ja sit sä heität vaan Stonehillin niiden kaveriksi, niin... Okei, okay, kyllä tässä lähdetään saman tien vaan vetää se Sleep with the Fishes, okei. Okay. Se on ihan kiva, että poistetaan noi molemmat. Katsotaan itse asiassa, minkä näköinen tää Tretin rokue tarkalleen on. Joo, täällä on tehty tää sama, mikä on nykyään tosi suosittua, että on päätetty kutata noi boarit. Eli tästä ollaan niinku käytännössä eliminoitu kaikki chargerit nyt. Olikohan nyt Zumbillista, koska Fretin kädessä istuu tällä hetkellä 5-5 boari. Zumbilla oli poissa, okei. Eli Tretillä on vielä chargereita jäljellä. Yep. Joo, siis se on kyllä, itse asiassa jos miettii tuota Zumbin viime vuoden peliä, niin kyllä mä varmaan tykkään sillä siis ihan. Siis se, että tosiaan pääsee noista targereista eroon, niin sitten ne bounceet ei ole 5 damagea per bounce. Joo, ja mä en tiedä tosiaan, että missä järjestyksessä tää käsi on pelattu vänissiä ympäri, että onko siellä tieto, että yksi vänissi on tullut tuolta Mimicpodista. Koska jos se tieto on Zumbilla, niin sitten on jo vielä selkeämpi, koska sä et halua antaa niille yhtään chargea lisää. Tässä jos oikeasti kiinnostaa nämä chargerit, tai ehkä jopa toi Firefly tai Novision pelataampi, niin voisi käyttää Exiguten, mutta mä ehkä tykkäisin tällä vuorolla enemmän, että lähdetään vaan tuplatauntilla tähän tielle. Toki sitten toi Vanish saa ihan hyvän valuen, mutta sun questi on tällä hetkellä 4/7, niin sitten seuraavalla vuorolla voisi ottaa jo, jos tulee Vanish Stonehilliin esim. Niin voisi ottaa se valuen sieltä. Okei, lähdetään vähän tällaisella välimuodon pelillä, että eksikutetaan vaan se boari ja otetaan 30 pöytään. Joo. Tämäkin on ihan hyvä väline. Ja mä niin kuin oikeastaan luulen, että nimenomaan kun katsoo, että kuinka paljon hyökkää noita chargereita vastaan, niin mä uskon, että Zumbilla on nyt tieto, että siellä on vänissi kädessä siitä Mimicpodista. Vaikea sanoa, joo, koska ei pysty seuraamaan, että miten pelaajat näkee ne, mutta... Joo. Tässä Fretti harkitsee, että ottaisi 5-5 treidin tämän 3-1. Sen sijaan, että puskisi 5 damagea, niin säästää itseltä 3 HP:ta. Tää on näitä siis... Ei tämä aina ole väärin, mutta on näitä tällaisia Fretti-spesiaaleja kyllä, että... Nämä damakeja ei kovin paljon arvosteta. Nähtiin saimme sillä Nosos First Mate-valinnalla, siinä se yksi vuoro. Joo. Fretti luottaa vaan siihen, että pitkässä juoksussa hänen pakassaan enemmän valueita kuin Warriorissa, mikä on tavallaan totta, mutta sitten jos Zumbi saa noin broolit sun muut osumaan tässä aika hyvin clearamaan näitä pöytiä, niin voi olla vaikeeta. Niin siis se suurin ongelma on vaan se, että jos ja kun päädytään siihen tilanteeseen, että okei, tää on hyvä peli. Mä tykkään tästä. Otetaan Firefly takaisin, saadaan uusi minioni sieltä. Mutta siinä on vaan se ikävä ongelma, että mitä pidemmälle tää matchi menee, niin sitä todennäköisemmin Rokuelta vaan kuivuu käsi, koska sulle ei ole niin paljon travia koko dekissä. Ja sitten kun se tapahtuu, niin sitten on tosi vaikea enää nousta, koska sit se questi tulee ennemmin tai myöhemmin. Ja sitten jokainen 5-5, kun sä pelaat yhden 5-5 vuorolla, niin sieltä tulee tauntti ja uusi tulipallo, kunnes sä vaan häviät. Ja se harmittaa. Jep. Sitten haluaa ottaa nopeammin vaan näitä minioneita pöytään. Tää saa questin tehtyä tässä vaiheessa, mikä on ihan... Ihan jees, kyllä. Varmaan equipataan se ase kanssa tällä samalla hetkellä jees, koska silloin päästään ensi vuorolla heittämään näitä primon reikkejä pöytään ja saadaan samalla tätä heropoweria hyödynnettyä. Jos tuo ase olisi vielä kädessä, niin ei päästäisi heropowereita käyttää vielä välttämättä ensi vuorollakaan. Mutta tämä on nyt... Okei, noin Shadow Stepit on kyllä hyviä nostoja tämän Novisen kanssa. Tämä on mielenkiintoinen tilanne, että kyllä, että siis jos Zumbi nostaa jonkun hyvän kortin, siis jonkun Sleep with the Fishesin tai muun, niin... Joku Brawlikin melkein riittää. Brawlikin on hyvä kortti, jep, siis tämä ei ole ohi. Toki siis nyt kun Fretti saa näin paljon tätä travia tästä novisista sun muusta, niin voi olla, että value vaan
kääntyy Fretille tässä näin. Mutta tota, siis, niin, ei tämä ole pelkästään valuestakaan. Siis, jos herrapoverit alkaa asua face, niin se tiukkaa liipäliä parin vuoden päästä. Ja noit reikit nyt käytännössä tarkoittaa sitä, että sieltä ei ihan hirveästi ole tulossa damakea läpi. Mä en tykkää, että ei tätä vänissätä vielä. Sä haluut pitää 4 minionia pöydällä mun mielestä aina. Joo. Siellä hoverattiin aika äkäisesti siitä, mietittiin, että halutaanko lisää valuea, nostovalueja tai muuta. Mutta... Joo, toi primadreikit on jo kädessä, eli Zumbin kuraattorista nousee tällä hetkellä vaan se 6-9-5. Eikö molemmat ole pelattuja niistä? Joo, se... mutta sieltä on... Joo, molemmat... Joo, ei ollut. Toinen niistä taisi olla Stonehill Defenderista. Joo. Ellen väärin muista. En mennä vannomaan, mutta tota... Joo. Mites Zumbin lähtee tähän reagoimaan? Periaatteessa voisi ottaa aseloton 5-4 pois ja sitten käyttää Ragnaros Heropoverin, niin... Koe joo, tää Armorsmith voi hyödyntää tässä välissä kyllä kans, miksi ei. Joo, kyllä mä tykkään tästä, siis toi... Neljän damage, jos tää osuu face, niin toi neljän damage ase ei vielä uhannut sitä killiä seuraavasta damaa menemästä hero powerista kuitenkaan. Nyt voi olla, että nähdään taas vänis vaan siksi, että toi tretti pelaa tosi hyvin näiden treikkien ympäri, ja varsinkin nyt kun toi kuraattori on nähty, niin tietää, että siellä on treikki kädessä. Ja tässä spotissa ilman muuta nyt sitten, nyt tää on vaan 100% oikein. Itse asiassa tietää, että molemmat reikit on kädessä, koska tietää, että sieltä on pakko nousta biisti, niin näkee vaan yhden noston, niin tietää, että molemmat reikit on kädessä, niiden ympäri pitää pelaa, ja tämähän saadaan sitten, itse asiassa aika monta, vähän riippuu, okei, pelaa ihan prepin kanssa, se on varmaan hyvä, saa isomman pöydän. Tulee vähän kiirkeillä nyt joutuu, tässä on vielä vähän valintoja tällä vuorolla tehtävänä, että Novisella lähdetään nostaa korttia. No okei, okay, täytetään vaan pöytä, varmaan Igneous Elemental nähdään vai... Joo. Mennäänkö pienen, ei mennä pikkuja. Neljä minionia on varmaan sopiva, se ei kyllä Lethalia uhkaa vieläkään, eli tässä alkaa tulla semmoinen tilanne, että kaksi hyvää osumaa, jos on niinku, jos toi Hero Power vaan menee oikeaan suuntaan, niin kaksi hyvää osumaa hoitaa aika pitkälle. Joo. Varmaan käytetään Hero Power ensin, kun ei tässä ole mitään muuta tehtävää. Eli se menee face, okei. Okay. Tämä on mielenkiintoista tämän pelin kannalta. Siis kai tässä vaan mennään Primon reikille. Se on ainoa niin kuin silleen hirveän järkevä peli, vaikka nyt se on vähän ikävä, että se koini tavallaan meni tässä pari vuoroa sitten. Vaikka se antoi Zumbille vähän lisää aikaa sun muuta, niin jos olisi Primon reik... Koin Virvindi ensi vuorolla, niin se olisi niin. Tosi hyvä. Jep, poistaisi todella paljon minioneita pöydältä sitten ja nostaisi sen Face Hero Powerin todennäköisyyttä Sudden Genesis. Se on vaan kopioita, niitä ei saa käteen, niin se on vähän meh. Joo. Value riittää, mutta riittääkö aika? Kyllä se periaatteessa voit tätä Sudden Genesistä hyödyntää tässä, en mä usko, että se hirveästi paremmaksi muuttuu, mutta en mä tiedä. Ehkä uuden Igniuksen voi ottaa, jos välttämättä haluaa. Joo, Igneous varmaan kopioidaan tässä. Siis Sudden Genesisillä saadaan vaan pöytä täyteen halvalla, en mä näe niin kuin, mikä siinä on. Tuleeko kopioista muuten 5-3 vai onko ne 5? Taitaa tulla 5-5, joo. En ole ihan varma. En ole nähnyt tätä interaktioa ennen. Kohta se ehkä nähdään. Joo, Sudden Genesis ei yleisin Rogue-kortti. Jep, aina välillä sen nostaa sieltä, mutta... Ei tuu! 5-5 siinä nähdään, joo. Eli tää on sitten ehkä ainoa efekti, mikä ei anna Rogue-lle niitä 5-5. Eli Bravli olisi tässä 50-50 Lethal. Muuten sieltä se löytyy. Mikä top deck. Ei ehtinyt edes käydä kädessä, kun oli jo pöydällä. Jep. Ja mihin osuu Hero Poveri? Nyt seuraavalla vuorolla on taas liipaa sieltä Fretillä, jos
Josta missä tämä suppi osuu Ragnar Herapoverilla face. Mikä peli. Hauskaa ja interaktiivista. Jep. Siinä oli kyllä niinku, siinä oli linejä, mitä olisi ehkä voinut tehdä toisin. En tiedä, olisiko se johtanut sitten eri lopputulokseen, mutta mielenkiintoinen peli. Oli. Siis todella hyvä peli. Mä tykkäsin niinku, pääsääntöisesti molemmat pelas hyvin. Siinä oli muutamia linejä Tretiltä, joita mä en ihan allekirjoita, mutta se on vaikea, tai se on helpompi niinku huudella täältä casterina. Ja Tretti pelasi niinku tosi hyvin niinku todella monien asioiden ympäri siinä samalla. Ja katsotaas. Eli maagi vastaan priisti. Joo. Tää on vaikea sanoa, kummalla tässä on etu, koska jälleen tästä priistiristosta, siis toisaalta sulla on se hiili priistille, ja sä voit laittaa pressureen Divine Spirit Innerfireilla joskus, mutta sitten kun tästä puuttuu Shadowward Painit ja puuttuu Shadowward Deathit, niin Doomsayerit menee tosi usein läpi, ja sitten vastausta Antonidasin ja Alexasan ei oikein ole. Jep. Vaikea sanoa kummalla etu, mutta molemmilla on ihan hyvät kädet sentään kuitenkin. Joo, ja glyffeistä voi aina hakea niinku glyffeistä voi aina hakea polymorfeja ja muita efektejä hoitamaan sitä vielä lisää. Mä ehkä sanoisin, no mun on vaikea koskaan antaa priistille niinku pinnoja mihinkään mä etsä mutta niinku kyllä mä ehkä sanoisin, että tässä voisi olla pieni etu kuitenkin tälle nimenomaan tämmöiselle freeze-merkkiselle niinku maagille. Mä vähän uskoisin kanssa. Tavallisesti priestillä on ihan hyvä matchup siihen, mutta joskus sieltä puuttuu ne vastaukset Doomsayereihin ja puuttuu ne isot removalit, niin se menee vähän vaikeaksi. Pitää olla pöydällä edellä koko ajan, tai sitten rankasta, jos sä olet pöydällä liikaa edellä, niin sitten se Nova Doomsayer menee vaan läpi ja se on aika paha paikka kanssa. Vaikea matchup varmaan. Ja tää on kans vähän vaikea spotti Fretillä, koska mä uskoisin, että Fretti hirveän mielellään säästää näitä Shadow Visionsseja tohon Elisa-pakkaan, tietäen Fretin pelityylin. Jep. Mennäänkö tässä vaan Divine Spiritillä kenties saman tien sisään? Mä tykkäisin siitä kyllä varmaan. Joo. Me tiedetään tosiaan, että kun ja Tretti tietää, että Polymorph ei ole kortti ainakaan suoraan. Ei lähde vielä tekemään sitä, ottaa se hiilin. Joo, tämän saa niinku tavallaan ilmaiseksi tämän arkanologistin pois, ja siis ainoa, mikä clearaa tänne suoraan, on se, että löytyy polymorfi glyffistä, jos sen haluaa ottaa, mutta tota, Fireball oli ainoa, mikä clearaa sitä 36 suoraan tässä tilanteessa. Et kyllä toi oli ihan hyvä line varmaan. Millä se tässä päätään lähtee? Lähtenyt sisään. Voisi mennä myös Talon Priest ja Innerfire, tai se voisi vaan griidata sitä myös. Mä luulen, että tässä lähdetään hakemaan toista Divine Spirittiä ekana. Okei, eli ideana on siis, että koetaan vaan tehdä niinku OTK tällä minionilla sitten suunnilleen. Ja sitten sen kaverina varmaan pelataan se eka Divine Spiritti, että ei kuolla johonkin bolttiin. Sitä ei löydetä. Se on aika heikko. Se on aika tosi heikko asia tässä. Jep. Niin, Circle of Healing, että uskin otetaan Power Word Shield, joo, siis se on ihan ok. Tässä melkein pitäisi sitten lähteä vaan Divine Spiritillä nyt tosiaan sisään tässä vaiheessa, koska muuten ei oikein manat toimi tämän pelin kanssa muuten. Voit sä vielä holdaa sitä, toki mennä toisella Shadow Visionsilla, mutta se menee sitten tosi hitaaksi se suunnitelma. Joo, ja sit sä luultavasti oot kasvattamassa jotain muuta minionia, koska ei toi, jos toi jää 6 HP:seen, niin ei se ole hengissä enää tämän vuoron jälkeen. Siitä mä oon melko varma. Jep, toisaalta tietää, että siellä on se polymorfi, niin nyt kun se on 12 HP:ssa, niin tääkin on aika tällainen hyvä telli varmaan zumpille, että oho, tällä koetaan tehdä jotain juttuja tällä minionilla. Niin joo. Olen todella yllättynyt, jos tätä ei vaan oteta pois tuolla polymorfilla, ja näinhän se on, zumpi. Southcliff on tähän. Pretty good card. Ja kysymys on sitten, että mitäs siinä? Eli se varmaan ensimmäisenä ja vai Soul Priest, mutta
Joo, Power Word Shield, haetaan sieltä se Circle Top Deck ehkä, niin päästään pöydälle, en mä tiedä. No siis Circlen saa Visionsista, jos sen oikein haluaa, mutta tää on nyt vaikea tilanne kyllä Tretille. Yep. Mun on tosi vaikea nähdä, että... Tosi vaikea nähdä, että miten tän lähtee. Mä tykkäsin tosta pelistä, että lähdetään kasvattaa sitä yhtä minionia. Tiedetään, että on tosi kova sauma saada 24 damakea seuraavalla vuorolla läpi. Mutta se ei sit ihan riittänyt kuitenkaan. Ja oikeastaan, jos siihen ei olisi tullut vastausta suoraan, niin ollaan varmaan tehty siitä vaan 3.30 ekana ja sitten sen jälkeen vasta otettu se Inner Fire ehkä jopa. Yeah. Riippuen vähän, miten se olisi haluttu tehdä. Se oli mun mielestä tosi hyvä call, mutta on vaan vaikea nähdä, että siinä vaiheessa, jos se ei osu, niin kuin nyt kävi, että se ei osu, niin mikä on sun backup plan? Jep, sellaista ei oikein ole. Se on... Eli se ja niin, kaksi pakkaa. Kaksi pakkaa. Siis tosi hyvät pakat saa olla, mutta kai se mahdollista on. Mä itse ainakin muistelen Felin finaaleissa, niin ottaa muutaman tyrantuksen niistä pakoista, niin yllättäen maagilla on paljon vaikeampi löytää niinku vastauksia. Että... Jep, se oli kyllä aika legendaarinen sarja se silloin, eli joo. Power Word Shield osui Counterspell Lips. Se joka sen kartravi olisi hirveän mielellään varmaan tässä spotissa kyllä ottanut. Saatiin se toka Divine Spiritti sieltä ja vielä on yksi pakassa, mutta alkaa kuivuutta käsi ihan merkittävästi tässä. Mietitään, että laitetaan yksi Inner Fire vaan tuohon minioniin, että sitä ei saada ilmaiseksi alas, mutta... Niin, en mä tiedä. Siis tää on todella vaikea tilanne. Sen jälkeen kun tehtiin se, sitouduttiin siihen, että koetaan sillä tehdä se iso minion ja siihen löytyi vastaus, niin tää oli melkeinpä menetetty siinä vaiheessa. Ja vertaa näitä käsiä, niin vaikea nähdä, että Fretti tähän enää kiipeisi sisään. Todella siis saa saman tien nostaa eli se pakan ensi vuorolla ja saa olla kyllä todella hyvä pakka, mutta jos ei sitä tapahdu, niin... Vaikea nähdä sitä voittavaa linjaa. Okei, ei lähdetä sitä hakemaan ees. Tää jää pöydälle tää minion joskus, mutta... Onko tää nyt sitten riittävästi valueta ja riittävästi temppuja, että voidaan tätä peli voittaa tästä? No mutta siis pakko yrittää. Sehän niin, siinä on, että mutta... ei tässä ole oikea vaihtoehtoja. Niin, no siis se Elise ja toivoo sitä pakkaa oli se vaihtoehto kai. Oli, siis jos toi nyt jää siihen, niin hyvä. Toki meillä on koko ajan unohdettu tämä, että siis pakassa on tämä yksi kortti. Ja se löytyi nyt sieltä, niin ei me voida vielä tätä peliä koolla missään nimessä. Niin joo, Jok voittaa aina joskus pelejä. Nyt on kyllä jokin vähän kiire vielä. No, okei, siis kyllä tässä vielä pystytään hengissä. Itse asiassa pystytään clearaamaan jopa Alexstrasa. Käytännössä koko käsi siihen, mutta siis eiköhän me olla nyt siinä Jog-mentaliteetissa tässä vaiheessa, että katsotaan mitä se Jog-saron tekee ensi vuorolla. Circle of Healing ei toki tarvitse käyttää vielä, koska jos sen ylimääräisessä pelin Jogista haluaa, niin se voi ensi vuorolla ottaa. Jep, Zumpi lähtee vasta lämmäämään Antonoideksen viettää. Rostnumat, että saa sen ylimääräisen spellin ja nyt se pisi päästä ihailemaan turnauksen ensimmäistä Jog-Saronia. Jep. Se on mahdollista, että niitä nähdään vielä lisää. Kumpaan osuu. Okei, okay, hyvä startti. Shadow Visions ja pakka ja Vanish. Toi oli todella hyvä Jog. Toi oli uskomaton Jog itse asiassa. Mutta no, seuraava no. Jokin pitää, ei riitäkään, koska siellä on Frostboltti. Jump löytää linjat. Meidän seuraava matchappi on sitten Upper Bracketin top 4:ssä. Päästään näkemään pelaajia, joita ei olla vielä nähty. Eli siellä on tiedossa Bardu vastaan Creeps. Eli sun